Näin, ja tästä Vimpelin hotelli kotipesältä jatkamme matkaa Alajärvelle. Näin, tuleeko täältä parit autot tulis? Joo, kohden Alajärveen. En huomannut katsoa paljon matkaa oli, mutta tuolla näkyy sitten. Paljonko Alajärvelle on matkaa. Ja tänään tosiaan elokuun 4. päivä, kello 10.14 ja lämpötila 15 celsiusta ja Alajärvi 20 ja vasemmalla on Vimpelin hautausmaa. Ja ruukki olisi tässä taas. Niin tässä taas. Mä mietin missä se oli. No sehän oli tässä kun mä toisesta suunnasta tulin. Ja seuraava ruukki on sitten Alajärvellä. Joo. Mutta kyllä mä sanoisin, että kun kuvaan näitä videoita, niin arvoisa katsoja kun katsoo, niin ei tarvitse kyllä itse ajalla. Voi katsoa nämä reitit aika hyvin näkee, millaisia reittejä nämä on. Että jos joskus sitten tulee mieli ajaa näitä reittejä, niin suurin piirtein näkyy mikä matka on minnekin. Senhän näkee tästä videosta aika suoraan, kun tässä ei ole nopeutettu eikä hidastettu eikä mitään sellaista. Tää on vaan sitten suoraa ajamista. Paitsi että tuossa Evijärvi Lappajärvi välillä piti pysähtyä ja käydä silmäpeseen, kun tuli joku roska tonne silmään tai allerginen reaktio. Ja hain sitten Lappajärven apteekista Telfasti allergialääkkeen ja sain jopa vettä sieltä siihen päälle juotavaksi. Eli se oli ihan hyvä juttu se. Joo, ei nää loppupeleissä nää niinku kylien väliset matkat kovin kummosia ole, että parikymmentä kilometriä 340 kilsaa, että sillä tavalla jos pitkän matkan ajan, niin hahmottaa sen ajamisen, niin se ei tunnu niin pahalta, mutta sitten tietysti jos yhtään isoa tietä ajaa monta sataa kilometriä, niin kyllä siinä puuttuu, aika oikeasti puuttuu kyllä. Omalla tavalla mä tykkään näistä pienemmistä teistä, vaikka näissä omat murheensa, varsinkin talvella nämä on vähän epämiellyttäviä, mutta. Kuten näette, ei täällä liikennettä niin mahdottomasti ole. Että mä muistan silloin pentuna, kun auton kyydissä mentiin Pohjanmaalle, niin se ajolinja oli useasti tuolta Lahden kautta ja Jyväskylän kautta ja Jämsän kautta sieltä jostain aina. Jämsässä oli toki se Hirvi ja siitäkin on monta kertaa tultu silloin aikoinaan. Ja omalla tavallaan ne on ollut varmaan sen aikaiselle autolle ihan hyviä teitä verrattuna. Näähän on nyt jo parempia mitä silloin oli ne tiet. Mutta sen takia sieltä reittejä varmaan kuljettiin kun oli paremmat tiet. Se voi olla, että näissäkin pätkissä täällä on saattanut olla jopa hiekkateitä siihen aikaan, vaikea sanoa. No joo, tuollakin missä mä kävin, niin siellä se ohitustie rakennettiin 60-luvun lopussa, että sitä enää se oli jotain kinttupolkua menty. Ja tässä on nyt Alajärven kyltti. Eli astumme Vimpelistä Alajärvelle.
voisin periaatteessa ajaa siitä Alajärven keskustan myöskin tässä samalla vaivalla, ettei siinä nyt iso lenkki tule, kun ei mulla ole mihinkään kiire. Tää päivä on varattu kiireettömään ajeluun, niin se on ihan hyvä näin. Ei ole. Näin eläkeläisenä, niin tää on omalla tavallaan kiireetöntä tää elämä kuitenkin, vaikka itselleen tekee välillä jotain turhaa kiirettä, mutta muuten tää on aika kiireetöntä. Eli vähän olen nyt noin 4 vuotta ollut vanhuuseläkkeellä ja sanotaanko näin, että siinä aikana on tullut ajettua aika paljon näitä Suomen teitä kieltämättä kyllä. Tai siis kohta tulee 4. 65-vuotiaana jäin vanhuuseläkkeelle, että 4 vuotta kohta tulee siitä ja kyllähän tämä eläkkeellä oleminen tietysti, kun miettii jotkut, että ai siinä on tää toinen ruukki, niin miettii eläkkeellä olemista, että on tylsää ja muuta, mutta en mä tiedä sitten. Mun mielestä silleen kun täällä ajelee ja käy noissa pysähdyspaikoissa ja kattelee vähän maisemia ja muuta, niin tää on erittäin rentouttavaa ja mukavaa. Mutta ei tää kyllä tylsää ole. Että omalla tavallaan mähän on saanut tästä jonkunasteisen harrastuksen tehdä näitä ajeluvideoita. Toki mä olen noita videoita tehnyt YouTubeen jo 18 vuotta. Ja periaatteessa kyllä 19, kun mulla oli tänne jo 1 kanava, minkä mä sitten lopetin, mutta virallisesti 18 vuotta tubettamista, niin onhan se pitkä huti. Et silloinhan mä olin tai pitkä rupeama. Silloinhan mä olin työelämässä, kun mä aloitin ton tubettamisen ja joskus tuli sitten ruokatauoilla ja muilla niin jopa runoja luettua tuolla järven rannassa ja niin edespäin. On se omalla tavalla aika hauskaa. Ja silloin kesällä varsinkin kun oli töissä, niin tuli niitä käveltyä joenrannassa ja ruokatauolla ja runoja lausuttuja. On ne hauskaa aikaan sekin oli. Mutta kyllä eläkkeellä on vaan mukavaa, että moni toivoo eläkkeen, mutta se on yksi, että yleiskunnosta kannattaa pitää huolta, niin pystyy suurin piirtein enemmän nauttimaan eläkkeestä. Mä oon itsekin nyt vähän huonosti pitänyt yleiskunnosta huolta, ollut kaikennäköistä muuta puuhaa, niin se on vähän jäänyt, mutta mä yritän ryhdistäytyä nyt taas. Eli 70 on sitten taas voimissaan. Ja tässähän on syksyllä tarkoitus lähteä Espanjaan vähän hakee uutta virtaa niin sanotusti. Suomessa tälleen kesällä on muuten kiva, mutta nämä luonnon kasvit, varsinkin toi pujoni aiheuttaa mulle hieman ongelmia, että se on epämiellyttävää. Espanjassa sitä huolta ei ole. Voiskossa ollahan? Onkohan toi Hoisko muuten ollut joskus joku kunta, kun mun mielestä toisen tiekin varressa luki toi Hoisko. Katsojat tietävät. Mä en tiedä muistanko mä sitä katsoa sitten kun mä oon ajanut tän matkan mikä se Hoisko oikein on. Mutta tuolta kun hetkinen. Joo, en tiedä mikä toi Hoisko. Sieltä kun tulee tuolta toisesta suunnasta ja ei kääntyy Alajärveltä Vimpelin suuntaan, niin siellä lukee ja toi Hoisko. Ei se voi niin iso alue kyllä olla. Vai onko täällä 2 Hoiskon nimistä paikkaa? Siihen täytyisi olla sitten Ylähoisko ja Alahoisko. Joo. Ja arvoisat katsojat, jutut ei tule paranemaan matkan aikana.
Niin me olemme juuri kohta Alajärvellä. Eli siinä yhdessä videossa mä lähdin tästä Skanburgin nesteeltä ja nyt me mennään toista kautta Alajärvellä. Joo. Neste ja siinä oli toi Skanburgeri ja näin päin pois. Eli voisi olla tänään lounastuurissa, hyvällä tuurilla voisi olla tuurissa, mutta kello on vasta 10:30. Ei tässä ihan puolesta tunnissa sinne kuitenkaan ajaa. Saa nyt nähdä. Sininen tie. Alajärvi 6. Ajetaan siitä Alajärven keskustan kautta nyt. Pieni lenkki. Mä oon sen toki kuvannut tuon Alajärven, mutta mun mielestä se oli vähän semmonen hutiloitu video, niin no, kaikkihan nää on hutiloitu eikä siitä. Jollain tavalla Alajärviä niin joka tiestä vähän sivuun, että aikoinaan rakennettu, niin suoraan semmoista niin tietä tuohon keskustaan ei oikein tunnu olevan, mutta entisaikainen tieto meni varmaan ihan eri tavalla, en tiedä. Alajärvi. Näin. Ja tosiaan menemme tuosta keskustan kautta pienen lenkin. Edellyttää, että mä osaan siihen keskustaan. No, kaipa mennä tuossa. Tuolla näkyy edessä toi APC, missä voisi vessassa pysähtyä. Tai en mä tiedä pysähdys mä nyt vessa, ei mulla ole vessa hätäkään. Jos mä käyn sitten Lehtimäellä, sit ostaa taas juomaa ja WC:ssä. Tuosta menee Pekkola, ei mene sinne lähetä. Ja Fiksus on tossa. Ja tässähän on se Järviradion se pääpaikka myöskin tässä Alajärvellä. Jos olette kuunnellut Järviradioa, niin se pääpaikka on tässä Alajärvellä. Mun mielestä se on tossa ihan kohta oikealla. Nyt lukee Alajärvi, mutta lukeeko täällä missään sitä keskustaa? En tiedä.
Koulukeskus tuossa lukee, niin olisiko siellä sitten keskusta? Koulukeskus. Onko se nyt sama kuin keskusta sitten? Katsotaan. Ei me sinne lähetä hiekkatietä. Ei. Ei, dillailla. Ei ollut kierrosrajoitusta tuossa liikenneympyrässä. Joo, oli jo ilkeä hiekkatie, ei lähdetty sinne. Joko me ollaan APC:llä, ollaan, ja mä en löytänyt sitä keskustaa tolta matkalta. Olisiko se tuolla hetken kuluttua? Kyllä mä nyt siinä käyn, kun tuli uhottua. No siinähän lukee keskusta. Eli se on tästä Lidlin kohdalta. Okei, tästä muuten taisi mennä se vanha tie tonne Kuortaneelle. Ja se on ollut tää joskus se niinku poikittaistie tässä, voi olla näin. Mutta en ole 100% varma, en edes 90%. Mutta mä epäilen, että tästä meni Kuortaneelle jostain tie ja se on tullut tähän keskustaan aikoinaan. Että tää etelä-pohjoistie on tullut jälkikäteen. Voipi olla näin. Eli Alajärvi nyt kaikesta murheesta huolimatta. Kylmäkonehuolto olisi siellä. Ukomäen Pekka hoitaa homma. Tässähän se on Alajärven keskusta. Siinä on apteekki, R-kioski. Onkohan vielä muuten toiminnassa? Niitä on paljon lopetettu. Mennään tänne, Veikon kone. Osuuspankki. Ja tuota. En osaa mitään tästä sanoa. Tässä on joku sentraali, mikä liian. Jäätelökioski siellä. No se on iloinen asia se. Koulun vieressä jäätelökioski. No, siinä on ajateltu bisnestä. Mut joo, siinä taisi olla Alajärvi, eikä tässä sen ihmeellisempää ole. Asumispäivystys on siellä ja Kirppis. Mutta me jatkamme Lehtimäelle.